Eli tilanne on semmonen, että yksi heitti juissin tonne noin ja sitten mä yritin pelastaa, mä heitin toisen samanlaisia asentoon sinne niin. Jumala. Uutta yri, taas povi. Tästä näin. Oi vittu käsi. Kohta keppi tuolla. It was at this moment that he knew. Ei! Walk out the door, you see someone that you know and they ask you how you are, and you just have to say that you're fine. Veikkaa. On vähän eksynyt. No täällä ulkojäällä vittu suksilla. Armeijan ruokaa, olkaa hyvä. Siinä olisi teille just uunituoretta paskaa ja pessapaperia pienillä kakkapökäleen kerran. Mun kengälle. Infected. Fucking delicious. Tippu toi. He's dripping. He's dripping. Mikä tässä on kyllä? Saan. Puhalla vähän puhalla. Soda stream. Laitat sen tonne. Se vaan niin. Mitä? Mennään pitoon. Ei mitään. Soda stream. Mitä tää tuli? Takaisin. Ota ihan kunnon kiinni. Siinä vittu temppu. Sykki oli vähän. Näin siinä käy. We found a natural corn dog in the wild. Oh my god. Oh hell no, man. What the fuck? Siinä se meni. Ui saatana! Kato kun se kaatuu. Meni Aivarin pyörä rikki. Bruh.
Ai vittu, puukottaa mun kättä. Tuoli. Nyt jätkeen holvis läpi. Meneekö siihen päälle vielä? Joo. Ei muuta kuin autot, mä pistän ne kasaan. Näin vittu. Siellä eteenpäin. Hyvä siitä tuli se. Hyvä on. Se on 7x7. Hey Siri, what's the weather look like? It looks like you're gonna need an umbrella. It's a little bit drippy. Elämä botso. Noniin, sitten seuraavaksi aloitetaan siitä niin, että onko ihan tieliikennekelpoinen vehje sun mielestä? Just ajatus ilman korttia, niin kyllä on. Meni hyvin. Joo, meni. Meni ainakin 80. Mikäs toi sun rekkarissa? Se on se 69 low. Webistä ostis. Joo, ostin ihan webistä. 58 on mun käyttäjä, on mun leveli siellä. Okei. Mikäs on tää kumi? Niin no, sehän on hyvä, nimittäin me otettu aina tällä renkaan sivulla lähinnä. No niinpä. Ja sitten seuraavaksi etuvalo, onko se? On kyllä, on. Aha, no hyvä. Noniin, hyvää yötä homo. Ei se on vähän semmonen pipa, että tää pitäis olla vähän huono. Mene nyt vaan sinne kaappiin. Moikka! Heippa! Okei, heippa. Go ahead. No.